Moi! Eli päätin aloittaa bloggaamisen uudestaan. Kyllä mä varmaan silloin tammikuussa, kun päätössanoja kirjoitin, tiesin, että joskus tulen jatkamaan. En tosin tiennyt, että miten ja milloin. Ja siksi päätin sanoa, että blogi loppuu. Mutta nyt on taas sopiva hetki jatkaa omalla alustalla omaan epäsäännölliseen tahtiin. Eli perhe-elämä ja työelämä pitää ihan yhtä kiireisenä kuin ennenkin, mutta kyllä tärkeille asioille elämässä aina löytyy aikaa ja niille asioille, jotka tuottaa myös iloa. Ja tämä bloggaaminen on yksi niistä. Yksi asia, mikä jäi vähän viime kerran hampaankoloon tässä bloggaamisessa, oli videobloggaus, jota mä en päässyt kokeilemaan. Ja nyt tarkoitus olisi luoda normaalin perinteisen bloggaamisen ohella videoblogi meille vähän varttuneemmien blogien kuluttajille. Videobloggaaminen kiinnostaa mua ilmiönä tosi paljon ja olen yrittänyt seurata näitä vähän nuorempien blogeja, mutta ehkä sieltä ei sitten ole löytynyt sitä ihan omaa juttua. Eli ehkä tällaisille olisi tilausta. Eli toivottavasti seuraatte ja jättäkää viestiä kommenttiosioon.